Mä oon Borre ja tässä taas Isännöintipodi. Tänään puhutaan siitä, miten isännöintiyritys voisi saada hyvällä viestinnällä kilpailuetua ja mitä se hyvä viestintä sitten oikeastaan on. Tervetuloa mukaan. Tänään saatiin Isännöintipodin vieraaksi Tomi Hanka One for Allilta. Kerro vähän sun taustaa isännöintialalla. Joo, ensinnäkin kiitos. Oikein mukava tulla juttelemaan tärkeästä aiheesta. Ja mä oon kaupan alan kasvatti ja päädyin kiinteistöalalle oikeastaan sitä kautta, että ensin vähän myyntihommia siellä ja sitten vähän niin kuin ajauduin isännöimään ja lopulta sitten isännöin hallinnollisia hommia ja vähän teknistä puolta myöskin. Ja nyt sitten täällä One for Allilla tarjoamassa ratkaisuja isännöinnin ongelmiin, mitä silloinkin tuli kohdattaa, kun itse niitä hommia teki. Kyllä, mutta sulla on tosiaan niinku tavallaan kokemusta sieltä juoksuhaudoista ja myöskin viestinnän parista. Kyllä, ja silloin kun mä alalle menin, niin kaikki tapahtui paperilapuilla ja diesel- ja polttoaineet. Ollaan tultu onneksi siitä jo paljon eteenpäin. Joo. Oliko viestintä silloin, kun teit ihan isännöitsijän työtä, niin miten semmoinen, niin kuin, mietitkö silloin jo sitä, että miten tätä voisi kenties tehdä toisin? Tai? Tosi usein oikeastaan niin kuin joka päivä ja vähän niin kuin kaikissa töissä, mitä on tähän asti tehnyt, niin se on ollut tosi lähellä sydäntä. Kuitenkin niin kuin viestintä, markkinointi on hyvin lähellä toisiaan, että toisessa myydään tuotteita ja toisessa myydään niin kuin toimintatapoja ja ajatuksia ja näin päin pois. Ja se, että niin kuin taloyhtiöpuolella monesti se nähdään niin semmoisena möhkäleenä, mihin ei oikein uskalla tarttua. Niin semmoinen. Joo. Lähdetään liikkeelle ihan siitä viestinnästä ja siitä vähän, että mitä me sillä oikeastaan tarkoitetaan. Mitä viestintä tässä yhteydessä, kun puhutaan isännöinnistä ja ehkä isännöintiyrityksestä, isännöitsijän työstä, niin mitä me siinä sillä ymmärretään? Joo, että jos keskitytään siihen niin kuin isännöitsijän ja heidän asiakkaan taloyhtiöiden väliseen viestintään, niin sekin on kuitenkin aika sillain pirstaloitunut kenttä, että on osakasviestintää, on asukasviestintää, on hallitusviestintää ja valitettavan usein just se asukasviestintä jää sitten vähän niin kuin piippuun ja se on kuitenkin se asia, mikä vaikuttaa ehkä eniten siihen taloyhtiön kustannuksiin ja niin kuin vahinkojen muodossa ja näin, että siihen kannattaisi minusta panostaa monessa kohtaa. Kyllä, viestinnällä on erilaisia kohderyhmiä. Yksi ehkä semmoinen kohderyhmä, jota ei monesti tule kenties tai ehkä vaikeampikin huomioida, niin saattaa olla esimerkiksi omaiset, jos on ikääntyneempää porukkaa asuu siellä talossa. Kyllä juuri näin, ja nyt on niin kuin kuitenkin tarjolla ratkaisuja, missä ne omaiset voidaan ottaa mukaan siihen viestintäketjuun niin sanotusti, että on kuitenkin paljon ihmisiä, jotka kotona asuu ja ei kuitenkaan sit pysty välttämättä käymään siellä ilmoitustaululta tai postilaatikolta hakemassa lippulappuja, eivät kenties näe niitä tai muuta, niin silloin se on ensiarvoisen tärkeää, että omaiset tai hoitajat voidaan ottaa mukaan siihen ja he tietävät sitten, mitä talossa tapahtuu esimerkiksi. Viestintää ja kommunikoimiseen siihen liittyy useampia niin kuin sanoja ja tavallaan voidaan puhua tiedottamisesta, se on ehkä ajatellaan yksisuuntaisena juttuna. Näet sä, että viestintä, jos me puhutaan semmoisena terminä, niin siihen se kaksisuuntaisuus kuuluu jotenkin lähtökohtaisena osana? Ihan ehdottomasti, että just se, että jos mahdollistetaan se lisätiedon kysyminen tai kommentointi niin kuin jotenkin helposti, niin se vähentää semmoisia huhupuheita ja olettamuksia ja sitä kautta niin kuin turhia yhteydenottoja taas sinne isännöintipuolelle, kun siellä kuitenkin puhelin soi muutenkin koko ajan niin kuin ihan oikeasti kiireellisten asioiden takia, niin hyvin vahvasti liittyy se monikanavaisuus, kaksisuuntaisuus niin kuin viestintään ja tiedottamiseen. Viestinnän tavoitteita, mä oon joskus nähnyt sellaisen no ei se nyt meemi ole, mutta semmoisen tavallaan, niin kuin, mikä kuvaa niitä viestinnän ongelmia, että on niin kuin tavallaan se, että jos me ajatellaan ympyrää, niin sit siellä on, niin kuin, on asioita, joita me on sanottu, ja sitten on ehkä se, mitä on kuultu, se on toinen asia, ja sitten se vielä kolmas, että mitä on ymmärretty. Jos me ajatellaan niin kuin viestintää, niin ehkä meidän tavoitteena voisi olla se, että meillä on jollain tavalla siirretty se informaatio tai ymmärrys sille toiselle puolelle, että sit vasta se on onnistunut se viestintä. Mitä sä niin kuin ajattelet viestinnän tavoitteita?
No joo, ja sitten joskus sitä ajatellaan niinkin, että kun on kerran kerrottu, niin silloin vastuu siirtyy sinne vastaanottajalle, mutta kuitenkin niin kuin taloyhtiömaailmassa, niin kuin elämässä muutenkin, me eletään semmoisessa maailmassa, että me kaikki unohdetaan asioita, asukkaat vaihtuu talossa, että niin kuin jopa vähän kyllästymiseen asti niitä samoja asioita pitäisi toistaa, niistä pitäisi muistuttaa että kyllä se semmoinen säännöllisyys, johdonmukaisuus, suunnitelmallisuus koko siinä pelikentässä niin on tosi tärkeä juttu. Kyllä. Mitäs, jos ajatellaan isännöin niin kuin viestintää, tavoite on se, että siellä niin hallitukset, osakkaat, asukkaat kuin kenties omaisetkin tietäisivät sen, mitä pitää tietää tai osaisivat huomioida ja ehkä muuttaa käytöstäänkin sen mukaan. Niin mitä haasteita, jos ajatellaan sen isännöitsijän tai isännöintiyrityksen näkökulmasta sen viestinnän tekemisessä sitten on? Mistä se on kiinni, miksei sitä aina onnistuta tekemään täydellisesti? Joo, siinä on ehkä niin kuin tuolta vanhimmasta päästä, jos lähdetään liikkeelle, niin silloin kun mä isännöintiä hoidin, varsinkin silloin alkuvaiheessa, niin oli aina kustannus suurin syy jättää viestimättä, vaikka voitiin niin kuin todeta jo etukäteen, että jos ei tästä viestitä, niin tästä tulee kuluja sen takia, että ei ole viestitty. Et se on tietysti yksi. Hallitukset vaikuttaa siihen tietysti vahvasti, että jos he sanoo, että tästä ei viestitä, koska siitä tulee kuluja, niin sitten tietenkään isännöitsijä ei sellaista tee ihan luonnollisesti. Toki nyt taas sit, kun on tarjolla semmoisia palveluita, missä se viestinnän kulu on tavallaan kiinteä, niin se ei voi olla se peruste, vaan silloin niin kuin viestinnän tulisi lisääntyä minusta automaattisesti. Toki se resurssiongelma on isännöinnissä, että jonkun täytyy totta kai sitä viestintää tehdä, vaikka olisi mikä järjestelmä, vaikka niin kuin meilläkin automaatiot ja semmoinen, että järjestelmä toimii osin myös niin kuin itsestään ja tiettyjen trikkedeiden kautta, mistä voidaan tuossa kohta vaikka puhua vähän lisääkin, niin jonkun täytyy se homma ottaa haltuun ja mun mielestä, niin kuin jos on hyvä, että on taloyhtiöstrategia, niin pitäisi olla myös viestintästrategia. Et monessa tapauksessa hallitusviestintä toimii, osakasviestintäkin vielä toimii, ja sehän vaikuttaa niin kuin eniten sen taloyhtiön ja isännöitsijän yhteistyöhön. Sitten se asukkaat unohtuu, vaikka se on tavallaan se tärkein, että jos se asumisen arki toimii ja on turvallista ja ihmiset osaa niin kuin käyttäytyä, niin se vaikuttaa siihen tyytyväisyyteen isännöinnistä myöskin, ja kuitenkin isännöintialalla kuitenkin se tyytyväisyyden kasvattaminen on aika tärkeää tänä päivänä, että kaikkien koettujen kolhujen jälkeen. Kyllä, joo. Yksi sellainen asia on tietysti vähän se odotusarvo, että sekin, että niinku taloyhtiö on kuitenkin sinne ympäristö, että välttämättä jos se arki nyt sujuu, että siellä ei nyt ole mitään remontteja päällä tai muuta, niin loppujen lopuksi tilanne, että ei välttämättä tapahdu kauheasti mitään. Miten tätä pitäisi hoitaa, jos niinku siellä taloyhtiössä odotetaan, että miksei ne kerro mitään ja sitten niinku isännöitsijä miettii, että ei tämä nyt tapahdu mitään. No tämä juuri, että mä en muistaakseni ollut yhdessäkään yhtiökokouksessa, missä olisi kehuttu viestintää edellisen hallituksen isännöintivuoden aikana. Niin tämä on just se juttu, että vaikkei siellä mitään tapahdu, niin siellä kuitenkin tapahtuu, eli siellä voi vaihtua asukkaat. Kuitenkin ihmisiä muuttaa erilaisista taustoista taloyhtiömaailmaan esimerkiksi ensimmäistä kertaa, jos sä oot asunut omakotitalossa 50 vuotta ja muuta ekaa kertaa kerrostaloon, niin et sä tiedä korvausilmasuodattimista ja siitä, että vaatehuoneeseen ei saa rakentaa saunaa tuosta noin vaan tai muuta vastaavaa, että ihan perusasioista tulee viestiä ja niin kun varmaan sinä ja minäkin, niin mekin unohdetaan kotona putsata joskus lattia kaivota ja tarkistaa tiskarin liitännät tai muuta, että jos ei joku muistuta, niin äkkiä ne unohtuu ja sieltä kuitenkin tulee sitten niitä kuluja niistä vahingoista, että aina puhutaan, kun digitaalisuutta lisätään, että silloin säästetään paperissa ja postikuluissa ja muissa, mutta kyllä se oikea säästö tulee sieltä vähenevistä vahingoista sen lisääntyneen viestinnän myötä minusta. Mm. Ja sitten ehkä voisi puhua siitä niin kuin tavallaan odotusarvostakin myös ja sanoa, että miten tulemme viestimään ja missä tulemme viestimään, koska jos ei niistä keskustella, niin sitten ne odotusarvot ei välttämättä kohtaa, että joku toinen olettaa, että sieltä kerran viikossa pitäisi viesti tulla ja toinen olettaa, että se on kerran puolessa vuodessa. Joo, siis just näin, ja se, että jonkunnäköistä säännöllisyyttä pitäisi aina olla, koska se odotusarvo syntyy sillä, että se säännöllisyyttä on, ja kuitenkin on hyvä tehdä semmoinen status-tsekkaus tavallaan sen taloyhtiön tämän hetken asioista, vaikka mitään ihmeellistä ei tapahdukaan, että
niin kuin liian monesti se viestintä tai tiedottaminen on sitä, että ainoat tiedotteet on punaisella fontilla ja ne alkaa sanoilla älä tai ei saa tai muuta, niin se myöskin tavallaan turruttaa sen tiedon janon siellä taloyhtiössä, että kun lähdetään positiivisuuden kautta, että miten voidaan tehdä asioita paremmin, ettei kielletä suoraan kaikkea, niin siinä on ihan hyvä semmoinen lähtökohta tuohon. Ja sitten niin kun ajatellaan isännöintiliiketoimintaa, niin minusta on aika hyvä erottautumisen paikka ainakin tällä hetkellä, mitä markkinaa katsoo siinä, että panostettaisiin siihen viestintään. Jos vaikka kuvitellaan, että olisi resurssi toimistossa henkilö, joka pyörittää taloyhtiöiden semmoista arjen viestintärunkoa, niin sillä pystyy erottumaan kyllä kilpailijoista tällä hetkellä aika hyvin. Mikä on sun näkemys, että minkä verran vaikuttaa tänä päivänä Suomessakin on yhä enemmän ihmisiä, jotka on tänne tullut, kielitaito, jonkinlainen semmoinen kulttuurinen konteksti voi olla erilainen, ja sitten tietysti ihmisten vaan niin kuin radikaalisti erilainen kiinnostus siihen asumiseen ja taloyhtiön asioihin, niin onko nämä niin kuin iso tekijä? On, ja sitten on selvää, että mikään tapa viestiä ei ole sillä, että se tavoittaa 100% kaiken, koska meitä on ihmisiä, ketä ei kiinnosta mikään ja ei halua ottaa kantaa mihinkään. Mutta sitten juuri näitä ryhmiä, mitä sanoit, vaikka just vanhukset tai kielihaasteet, mitä on, niin näitä taas pystyy niin kuin nykyaikaisilla digitaalisilla välineillä taklaamaan montakin kautta, että voidaan tukea vaikka tehdä videomuotoista viestintää, vaikka lajittelusta jätetilaan, niin se toimii ehkä paremmin tietyissä kohderyhmissä kuin tämmöinen kuvallinen tai tekstimuotoinen. Ja justiinsa niin kuin senioreiden mukaan ottaminen ja semmoinen vahva myytti, että meillä on niin vanhaa väkeä, että ei. Meillä on kuitenkin diginatiiveja, senioreita paljon ja lisää tulee koko ajan. Ja siinä kohtaa taas tämä omaispuoli, mistä tuossa puhuttiinkin, että ne taloyhtiön tiedot voi mennä sitten vaikka sinne lapsille tai muille tuttaville, jos niin halutaan, että joku on kartalla, mitä talossa tapahtuu. Mutta just se, että otetaan ne kaikki ryhmät huomioon ja siinä voidaan niinku puhua myös tämmöisestä digitaalisesta saavutettavuudesta, että ne käytettävät palvelut tulee olla semmoisia, että mahdollisimman monet ryhmät on niinku mahdollista hyödyntää niitä annettuja tietoja. Jossain vaiheessa puhuttiin, en tiedä onko luku päivittynyt jo, mutta jossain vaiheessa sanottiin ainakin, että jos johtamismielessä halutaan joku viesti saada niin kuin eteenpäin, niin pitää se 17 kertaa kertoa, että se voidaan niin kuin olettaa, että se olisi kuultu se viesti, tässä on ehkä vähän sama asia, että semmoinen niin kuin tavallaan sulle, sinä joka tiedät sen asian, niin siinä tulee helposti semmoinen kyllästymisen tunne, että tätä samaa ikuista asiaa tässä, että kai tämä nyt on kaikille selvää. Mutta en tiedä, että ehkä asenteena on sellainen, että me pitäisi päästä siitä yliviestimisen niin kuin problematiikasta eteenpäin ja vaan todeta, että tätä täytyy vaan jaksaa. No joo, ja toihan oli se yleisin syy, varsinkin silloin, kun kaikki tapahtui paperilapuilla ja jakamalla, että helposti tuli sitten hallituksille mieleen, että kyllä ne nyt tämän tietää. Justhan tästä viime vuonna kerrottiin yhtiökokoustiedotteen kyljessä ja unohdetaan, että se tiedote ei mennyt asukkaille ensinnäkään ja sitten se on kuitenkin vaan kerran vuodessa sitten kerrottu. Että kyllä se toistaminen kaikessa, on se sitten koiran tai lapsen kasvatusta tai isännöintiä, niin kyllä se vaan toimii, kun riittävästi sitä toistoa tulee. Jossain vaiheessa eräs vanhempi isännöitsijä sanoi yhdessä yhteydessä niin, ettei kannata myöskään liikaa viestiä, koska sitten se, että ne viestit aiheuttaa lisää kysymyksiä ja tavallaan se, niin kuin, jos sä yliviestit, niin aiheutat vaan itsellesi lisää työtä. Joo, osin varmaan pitää paikkansa, mutta mikä se sitten on se vaihtoehto, että jätetään viestimättä sen takia, että ei tule lisäkysymyksiä, jolloin sitten kukaan ei tiedä tärkeästä asiasta mitään ja tapahtuu vahinko, joka aiheuttaa sulle monta kertaa enemmän töitä sen vahingon hoitaminen. Tämä on kaksiteräinen miekka niin sanotusti, että jonkunnäköinen balanssi siihen kannattaa löytää ja kuitenkin jos mietitään sitä, että aiheuttaa lisäkysymyksiä, niin siinä myös toteutetaan sitten niinku hyvää hallintotapaa ja sitä asukasdemokratiaa, että ihmiset saa ottaa kantaa ja on mukana siinä taloyhtiön arjessa. Se parantaa yhteisöllisyyttä. Yhteisöllisistä taloista pidetään yleensä parempaa huolta, ilmoitetaan puutteista, vahingoista nopeammin, niin saadaan helpommin korjattua ja näin päin pois. Että helppo on mennä sen taakse, että en tee, koska se tuo lisää töitä, mutta kannattaa miettiä kokonaisuutta ja katsoa vähän pidemmälle. Tässä on tullut vähän esille jo tavallaan tämä
niin kuin keinojen muuttuminen. Tietysti se on selvää, että jos me ollaan perinteisessä viestinnän maailmassa, mitä se joskus on ollut, että me oikeastaan ainoa keino viestiä oli se, että laputettiin ne kohteen huoneistot, niin silloin kustannuksia, se on melkoinen vaiva, niin varmasti rajoitti merkittävästi sitä niin kuin tekemistä. Digitalisaatio on varmaan tässä nyt niin kuin tietysti isossa roolissa, mutta mitä se tavallaan, jos ajatellaan tämän päivän tämmöistä modernia digitaalista viestintävalikoimaa, niin mitä siihen niin kuin kuuluu? No siihen kuuluu, on näyttöjä, niin kuin tuolla näkyy jo kohteessa paljon, sitten on sovelluksia, ladattavia sovelluksia, tai sitten tietokoneen nettiselaimella päästään siihen sovellukseen myöskin käsiksi, niin ne on ne ehkä yleisimmät tällä hetkellä, mitä on noita uusia välineitä, ja sitten niissä on sekin hyvä, että ne esimerkiksi keskustelee isännöintijärjestelmien kanssa aika hyvin, eli ei ole aina kyse siitä, että tulee yksi lisäjärjestelmä isännöitsijän käyttöön, vaan ne voidaan myöskin niin kuin integroida sitten keskenään halutessa, niin ei tule tätä ongelmaa. Ja sitten tietysti, jos niin kuin taloyhtiö versus vuokrataloyhtiö, niin on taas vähän eri maailma, pikkasen erilaiset järjestelmät, niin sama juttu siellä, eli voidaan olemassa oleviin palvelukanaviin upottaa moderneja palveluita, mitkä tavoittaa paremmin asukkaat. Et kyllä niin kuin tosiaan myös asiakkaat on joskus sanonut, että heillä on ennenkin ollut sähköinen palvelukanava niin kuin verkossa, mihin on asukkaan aina pitänyt kirjautua. Niin jo se, että otetaan käyttöön appi, mikä aukeakin peukalon painalluksella, niin on lisännyt sitä digitaalisen palvelukanavan käyttöä kohteessa. Että kannattaa aina miettiä tarkasti ja kartoittaa niin kuin vaihtoehtoja, että minkälaisia palveluita on olemassa. Joo, ja se on tässä ehkä niinku yksi sellainen asia, että jossain vaiheessa siitä nyt on jo pitkään, niinku varmaan lähes parikymmentä vuotta, kun esimerkiksi taloyhtiöiden tai vuokrataloyhtiöiden asukkaille alkoi tulla tämmöisiä kohdekohtaisia sivustoja, joille sitten saatiin tiedotteita näkyviin. Mutta kyllähän se silloin ainakin niinku alkuvaiheessa, toki oli hieno juttu, mutta oli aika vaikea, niinku, sitä ei kauheasti edes seurattu loppupeleissä, että paljonko näillä käytiin. Et tavallaan siinä on se, niin kuin, miten me se viestinnän tavoite ajatellaan, että onko se, että sen on joku lukenut ja ymmärtänyt, sisäistänyt sen viestin, vai onko niin, että joku olisi voinut jonnekin nettisivuille sen mennä lukemaan, mutta ei käytännössä sitä tee. Ja totta kai me voidaan niin kuin mennä vähän sit sen taakse, että olisi voinut käydä lukemassa, mutta tietyllä lailla se myöskin on sen viestin tuojan velvollisuus tuoda se niin lähelle se asia, että se niin kuin olisi todennäköisempää se lukea. Kyllä joo, ja sitten nämä digitaaliset kanavat kuitenkin tuo semmoisia lisäominaisuuksia, mitä ei vanhoissa sähköisissä ole ollut, että sä voit hyödyntää niin kuin lukukuittauksia vaikka, jolloin saadaan vähän sitä vastuuta siirrettyä myös sinne vastaanottajan päähän. Ja sitten esimerkiksi tämmöinen push-viestintä, eli jos on oikein kriittinen asia ja lähetetäänkin push-viesti, niin se tulee asukkaan päätelaitteiden näkyviin ilman, että edes avaa sitä sovellusta, niin tämä lisää sitä mahdollisuutta niin kuin tavoittaa se asukas. Ja niin kuin yksi mieleenpainuvin esimerkki, niin yksi kiinteistöjohtaja sanoi tuossa muutama vuosi sitten, että heillä kävi ikävä tapahtuma kohteessa, niin he sanoi, että jos ullakko on tulessa, niin vanhalla tavalla viestiä ei tee yhtään mitään. Et silloin ei viedä lappuja taululle eikä laitella mailia ja toivota, että joku ehkä menee sinne mailiin tässä kohta, vaan silloin just tämmöiset niin kuin push-tyyppiset palvelut niin on paikallaan ja kannattaa miettiä myöskin niin kuin aina etukäteen sen kriisiviestinnän kannalta ja siihenkin olla jo jonkunnäköinen suunnitelma, mitä sitten voi kyllä näissä digitaalisissa hommissa ennakoida ja tehdä niin kuin valmiiksi juttuja. Tuo on tosi tärkeä pointti, koska sit siinä vaiheessa niitä on tosiaan niin kuin myöhäistä sitten enää miettiä, kun tulee joku tämmöinen, tai en tiedä käytännössä, mutta voisin kuvitella, että jos nyt vaikka taloyhtiön pihamaalla on poliiseja, autoja useampia ja ne jotain tekee, niin kyllä siellä ainakin käytävissä keskustellaan tai asunnoissa keskustellaan, että onko jotakin sellaista, mitä me tämmöisessäkin tilanteessa voitaisiin niin kuin viestiä ja estää sitä huhujen liikkumista ja kaikkea muuta. Niin Kyllä, ja sitten juuri niin kuin mahdollisuuksien mukaan hyödyntää tämmöisiä automaatioita, että voidaan niin kuin vaikka tehdä sillä että vesivuotohälytys aiheuttaakin saman tien sen viestinnän asukkaille ilman, että siinä tarvitsee isännöitsijän tehdä mitään välissä. Tai sitten esimerkiksi palovarottimet, kun rupeaa olemaan verkossa, niin voihan se myös se hälytys muodostaa jo jonkunnäköisen tiedotteen ja toimintaohjeen tai ohjata vaikka pelastussuunnitelmaa katsomaan tai muuta, että näkee ne kokoontumispaikat ja muut ohjeet, mitä semmoisessa tilanteessa tulee asukkaiden noudattaa. Kyllä. Digitaalisuuden arvo tässä on se, että se yksittäisen viestinnän tai aiheen viestiminen, niin sen kustannus on aika lailla nolla, koska se menee näiden kanavien kautta
kautta eteenpäin tai ainakin hyvin lähellä sitä. Samalla ne auttaa varmasti siinä suunnittelussa. Mitäs mieltä sitten on taloyhtiössä on myöskin, siellä on WhatsApp-ryhmiä, siellä on Facebook-ryhmiä. Miten sä näet tämän niin kuin isännöitsijän näkökulmasta? No en ole vielä törmännyt semmoisen isännöitsijään, mikä mielellään liittyy jokaisen talon WhatsApp-ryhmään ymmärrettävistä syistä, kun heilläkin on kuulemma vapaata välillä, vaikka töitä piisaa. Mutta kyllä siinä on myöskin se puoli, että on yhä enenevä määrä asukkaita, ketkä ei halua liittyä näihin ryhmiin ihan siitä syystä, että siinä tulee kuitenkin samalla esimerkiksi WhatsAppissa paljastettua puhelinnumero kaikille, tai sitten sähköpostiosoite tai näin, ja sitten osa ei halua mihinkään metalle tai vastaaville luovuttaa mitään henkilötietojaan tai muuta. Et jossain ne toimii ihan fine, jos kaikki on sen suhteen ok, niin siitä vaan, mutta että se ei voi ehkä kuitenkaan olla se virallinen kanava silloin, jos ruvetaan vastuuasioita miettimään. Että kyllä taloyhtiöllä pitää olla joku muu pääkanava mietittynä siinä kohtaa. Joo, se on varmasti näin, ja tavallaan ne ei sulle pois, jos semmoisia yhteisöjä syntyy, niitä voi olla vaikka useampia kanavia, se on ihan ok, mutta ja ihan pelkästään isännöintiyrityksen sen viestinnän tuotannon näkökulmasta on mahdoton ajatus, että siellä oltaisiin sitten. Kyllä, juuri näin. Ja just se, että vielä tästä niin kuin esimerkiksi meidän digitaalisesta alustasta, niin jos useammassa kohteessa on se käytössä ja tulee tarvetiedot teille, mikä koskee kaikkia taloja, niin se tehdään niin kuin kerralla yhdellä napin painalluksella kaikkeen. Ja sitten se virheen korjaamisen helppous digitaalisessa ympäristössä, on se sitten meidän tai jonkun muun, niin sehän tapahtuu helposti. Että kyllä mä muistan toimittaneeni ikkunaremonttitiedotteen huollon lokeroon ja huolto päätti jakaa sen naapuritaloon ja sehän aiheutti vähän sitten ylimääräistä puheluliikennettä, niin tämmöisenkin korjaaminen sitten digitaalisesti on aika helppoa. Kyllä. Avataan vähän, tai jutellaan vähän vielä tästä niinku suunnittelun, että mitä se mahdollistaa tähän niinku viestinnän suunnittelun, koska se on nyt joka tapauksessa, aikaisemmin puhuttiin siitä, että se resurssointi on isännöintiyrityksessä varmasti se yksi käytännön haaste sen hyvän viestinnän toteuttamisen edellä, niin totta kai varmaan niin kun puhutaan asumisen perusviesteistä, niin ne on aika samoja sitten jokaiseen taloyhtiöön, että varmaan ainakin tätä kautta tulee niin kuin apua siihen, että miten se mahdollisimman helposti menisi eteenpäin. Että. Kyllä just näin, että kun ollaan perustilanteessa keskitytty siihen ad hoc tiedottamiseen ja tulipalojen sammuttamiseen, niin kuitenkin tämmöisillä nykyaikaisilla palveluilla voi sen koko taloyhtiön viestintärungon, mikä toistuu vuodesta toiseen, niin vaikka ajastaa valmiiksi. Ja kinkkurasvatiedotteet tulee joulukuun alussa esille ja lähtee joulun jälkeen pois ja kaikki muu tämmöinen, mikä toistuu aina, jolloin siellä on jo se runko ja ihmiset odottaa, että jotain tulee, niin siinä kannattaa ehkä miettiä joku sykli, että keksiä vaikka sitten, että hei, tähänkin väliin joku hyvän pääsiäisen toivotus tai joku, ettei ne ole vaan aina niitä, että nyt on murtauduttu häkkivarastoon, tarkistakaa ja ilmoittakaa ja muuta, että siellä on jotain positiivista ja kaiken pystyy tänä päivänä hoitamaan osin automaattisesti, mutta varsinkin silloin, jos siinä on resurssi osoitettuna siellä isännöinnissä. Vuokrataloyhtiöitä on jo paljon, kellä on oma henkilö, joka sitä hommaa pyörittää ja se toimii hienosti. Ja kuitenkin siellä taustalla se tärkeimmäinen tavoite on se, että vahinkoja vähennetään, turhia yhteydenottoja hallintoon vähennetään, koska niitä riittää ihan oikeistakin syistä. Kyllä. Ehkä yksi sellainen näkökulma, mitä niin kuin isännöintiyrityksen näkökulmasta voisi ajatella, että sen niin kuin viestinnän tavoitteena on myöskin jollain tavalla sen suhteen vahvistaminen, että me ollaan olemassa, me hoidetaan näitä asioita, me ollaan niin kuin ajan hermolla täällä. Että semmoinen niin kuin muistutus tavallaan siitä, että ollaan olemassa ja ehkä siitä myöskin semmoinen, että niin kuin, en tiedä käyttääkö kukaan sitä, mutta jokainen on varmasti kuullut näitä vaikka VR:n konduktöörien, kun ne joskus tekee murrepohjaisesti niitä tai muuten vaan niin kuin vähän kieliposkalla niitä kuulutuksia, jossa tavallaan täytyy jotkut tietyt faktat sanoa, mutta kuitenkin annetaankin sen omainen näkyä, niin kyllähän tätä voisi vähän samaa ajatella isännöinnissäkin, että pitääkö se olla aina se kylmän kuiva asiallisen teksti, mitä siellä niin kuin kerrotaan? Ei pidä olla, ja tässähän isännöitsijä tuntee talon ja hallituksen parhaiten, missä niitä voi tehdä, että kyllä mulle on parhaiten jäänyt mieleen tämmöinen yksi rennon letkeä tiedote, missä oli paljon
R-kirjaimia ja sitten siihen oli pistetty Andrewtin kuva, niin kaikille tuli mieleen, että miten se tiedote pitää ääntää. Että nämä on pieniä juttuja ja tosi hauskoja ja kannattaa mahdollisuuksien mukaan hyödyntää. Se tuo hyvää mieltä taloon ja se on mukavaa, jos siellä naureskellaankin isännöitsijälle välillä. Kyllä, joo, se on ihan hyvä muistaa. Toki aina sitten se jotenkin, että se asia on siellä mukana ja tietysti täytyy aina huumorissa olla myöskin se, että aina kaikkia ei voi ihan miellyttää. Mutta ei voi. Joo. Mitäs sellaisia vinkkejä voitaisiin antaa isännöintiyrittäjälle tai isännöitsijöille tässä niin kuin lopuksi aiheesta, että mitä hyvän viestinnän eteen voisi tehdä? No jos ajatellaan just tämän digitaalisen viestinnän kannalta nyt, että vaikka on monikanavaisuutta ja on näin mahdollisuuksia paljon, niin kuitenkin valittaisiin se pääkanava, mistä se tärkein viestintä tulee, että se ei pirstaloidu. Sehän on monesti tänä päivänä se ongelma, että osakkaat lukee tuolta, hallitukset täältä, asukkaat tuolta, niin olisi yksi pääkanava, missä kaikki viestintä löytyy tarvittaessa ja sitten tehdään se ennakoivasti, suunnitelmallisesti ja näin, niin epätietoisuutta, tyytymättömyyttä vähentää kyllä huomattavasti vasti näin ja sitten ei niitä vahinkoja ehkä pääse niin syntyä. Ja sitten se niin kuin selkokielisyys, joissain asioissa pitää tietysti käyttää lakitermejä ja muuta, mutta niin kuin, että vältettäisiin semmoista niin sanottua hallitusjargonia, minkä vaan osa porukasta ymmärtää. Puhuttaisiin niin kuin oikeilla sanoilla ja oikeilla nimillä asioista, että mahdollisimman moni sen ymmärtää hyvin. Ja justiin se, mistä alussa puhuttiin, että mielellään mahdollista se kaksisuuntaisuus. Et voit tehdä niin kuin vaikka kyselyominaisuudella varustettua viestintää, johon sitten jokainen voi sanoa omat kommenttinsa ja muuta, niin se. Ja sitten se säännöllisyys. Sitoudu tekemään ja tee suunnitelma. Kyllä. Mitäs sanoisit vinkkejä tekoälyn hyödyntämisestä? Sitä kuitenkin monikin kuulija varmasti on käyttänyt ja miettii ainakin. Kyllä joo, tietysti kun tämmöisessä ympäristössä toimitaan, missä on asunto-osakeyhtiölaki ja on tietosuoja-asiat ja muut, niin ne täytyy ottaa huomioon silloin, kun tekoälyä hyödynnetään eri asioissa ja kyllä se niin kuin totta kai tulee osaksi kaikkia digitaalisia palveluita jollain tasolla ja auttaa varmasti niin kuin esimerkiksi kieliversioiden tekemisessä tiettyyn pisteeseen asti, niin kuin esimerkiksi tiedotteiden osalta ja näin, mutta varmasti tulee helpottaa ja monia kysymyksiä, mitä on ennen soitettu isännöitsijälle, niin voi ehkä saada sitten tekoälyavusteisesti sieltä sovelluksesta suoraan ja tätä kautta taas sitten vähentää sitä yhteydenottoa, mutta siinäkin tulee tosi tärkeäksi sen tekoälyn opettaminen riittävän laadukkaaksi, koska virheitä ei siellä sitten sallita. Kyllä. Ja hyvä testi siinä kielessä on aina semmoinen, että vaikka pyytää jotakuta muuta lukemaan se, että jääkö tästä jotakin avoimeksi. Ja ainakin itse huomannut sen, että tiedotteessa monesti tämmöinen jonkinlainen FAQ-formaatti saattaa olla itse asiassa aika hyvä, koska siitä voidaan niin kuin ehkä semmoisiin potentiaalisiin kysymyksiin vastata jo suoraan siinä. Niin. Joo, ja sitten pakko nostaa niin kuin yhtenä asiana tässä vielä, niin kun puhutaan aina vastuullisuudesta totta kai niin yritystoiminnasta isännöitsijällä kuin meilläkin, ja sitten digitaalisiin palveluihin liittyy siten, että puhutaan tämmöisestä digitaalisesta saavutettavuudesta, niin meillä esimerkiksi on huomioitu just seniorit, sillä puolella tehdään yhteistyötä tuotekehityksen osalta ja myöskin sitten esimerkiksi niin kuin näkörajoitteisten omat avustavat sovellukset, niin pidetään huoli, että niin kuin tukee meidän sovellusta siten, että heidän avustavat sovellukset saavat asioista selvää ja semmoinen kumppani kannattaa kaikkien löytää, mikä hoitaa vastuullisesti nämä asiat. Kyllä. Kiitoksia Tomi vierailusta. Toivottavasti pystyttiin antamaan jotakin pohdittavaa sinne isännöintiyrittäjille ja isännöitsijöille tähän viestintään, jossa on ehkä aina vähän semmoinen niin kuin pieni rajallisuuden tunne läsnä, kun sitä tehdään tai siitä puhutaan. Kyllä näin, ja ihan ymmärrettävästi, mutta että vaihtoehtoja on hoitaa asiat hienosti. Tässä oli kaikki Isännöintipodista tällä kertaa. Näihin kuviin ja tunnelmiin.